No niin, se on nyt täällä taas. Ja tervetuloa mun emme arin jo. Tällä kertaa on tullut mun kanavalle ensimmäinen lukku. Eli julkaletteri 2017. Häksäinen. Tai lukku häksäinen. Ja hyvää joulukuun ensimmäistä päivää. Ja hyvää joulukorotusta teille kaikille. Joo. Ja taas jouluaatto ja viisi joulu... Niin. Hyvää jouluodotusta kaikille. Jep. Jo. Muutama tunti. Tai tavallaan yksi tunti. Tai isoviisari on niin harjoitus päällä, niin sitten on viimeinen tunti. Kyllä. Ui, anteeksi. Sähälästä. Levyraat. Kyllä. Ai niin joo, miinuspäivä. Meillä on täällä keikka. Bändikerhon keikka on täällä. Älä kysy, miksi mä ne täällä läin. Puhelin kaatu koko ajan. Kai se tyttö. Tänne tulee pelikanavalle myöhemmin kalenteri. Ja laulun kanavalle tulee myös. Joo. Et niin. En mä mitä oon tehnyt. No joo. Mut niin. Mä aloin nyt striimaamaan tässä näin. Juu, tykätkää, tilatkaa, kommentoida moi.